olympikojen lionaisista taas. 88 Renard. Okei. Okay. Okei. Okay. Oi, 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 ai vitsit. Ja se lähtee tästä pyörimään. Nyt, please, anna jotain hyvää. Hei, hei, tää on Saksa CDM. Onks tää joku kova? Onks tää Kimihi? Ei ku... Mitä? Mitä tää nyt? Aa. Okei, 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 okei. Mä mietin hetken, et mikä tää paketti oli. Mut nyt se selvis. Sieltä tulee 90 rated Thunderstruck Diane. Nyt, please. Että tota, ja nyt sieltä tulee taas Pessu, se on Suomi, maalivahti, se on Radetski. Tämän mä sain viimeksikin, mutta mä sain sen itse asiassa sen versus Fire-kortin, eli nyt tulee versus Ice-kort. Nice! Nää on just niitä pelaajia, joiden avulla me voidaan saada se tehtyä se. Ja kas... Oho. No nyt kävi hyvä tuuri. Nyt, please, tuu sieltä. Please, oo Trailblazers, ei se oo, se on USA ST. San Diegosta, mä en yhtään tiedä, että onks tää niinku kova rating. Se voi olla Morgan. Okei, okei, okei. 89 rating ST pätkästä. Noni, tosta lähtee pakettiavaukseen. Sieltä se lähtee ainakin jäljellä. Onks se se? Onhan se! Kenny Dalglish. Okei, okei. Kuitenkin melkein 700 tonnin ikoni. No nytkö sieltä sitten tulee? Nytkö se tulee? Okei. Okei. Nyt se sitten tuli ja Donnarumma vie vielä spoti Ronaldolta. Okei, okei. Ensimmäinen vaihtoehto. Nyt jotain parempaa. 89! Mohamed Salah. Mohamed Salah. Mun on pakko sanoa. Paremmissa merkeissä ja sitä peliaikaakin alkaa tulla. 281 täältäkin jälleen Inform-kortti. Se on Juventuksen LM. Onks se Chiesa? Nyt on muuten kova. Nyt on kova. Nyt on kova. 86 rated Centurions Federico Chiesa paketista. Mä en tiedä paljon tää myy. Yli 200 koota Chiesasta. Ai että, nyt. Inform Mohamed Salahin saanut ja sieltä on tulossa jotain hyvää. Onko se Griezmann? Oi. Huhhuh. Onko toi mun mikki vähän liian kovalla? Näyttää siltä. Vähän ikävästi, mutta ei kannata mäkkäriä ihan liikaa joka päivä. Muuten saattaa juurikin näin käydä. En mä tiedä mitä järkeä tossa oli, mutta 282 paketti jälleen kerran. Nyt se, onks joku spessu? Se on Ranska. Se on ST. Se on muuten spessukortti. Se on Hero-pelaaja. Onks se... Guvu. Guvu 87 rated ST Triple Threat Heroes. Oi. Nyt sieltä tulee 400 tonnia. Huhhuh, mikä pelaaja me saatiin nyt paketista. Maalivahti, se on 88 Entler ja sieltä tulee vielä joku toinen. Toinen tota walkoutti, kuka sieltä kävelee? Kevin De Bruyne! Nice. Voi perhana muuten. Future Stars, Ranska, CF, kuka mahtaa olla Al-Ittihadista, kuka on kyseessä, no Benzema, 90 rated kortti tulee tähän, okei, kiitoksia tästä, ja sit sieltä kohta kävelee 86 Girma, ei nekään huonoja ole, 80x10, tulisiko täältä jotain hyvää, se on Belgia, CM, Manchester Citystä, jotenkin mä en nyt saa kiinni. De Bruyne, kuka muu? Mitä ihmettä, miten niin en saa kiinni? 91 rated.
85x2. Ja tästä heti eka pyörimään sieltä... Onks se Legen... Mikä tää on? Bernardo Silva, okei, ja sen jälkeen David Beckhamin Future Stars Icon-kortti. Nyt musta tuntuu, että ei oo kauhean arvokas. Tällä voi olla totta kai arvo, tsekataan. Isoinen, muhkeimmat ja isoimmat paketit ovat tässä. USA ST Portland Thornsista. Mikä rating? 88. Okei. Smith. Kattokaa noita statseja. 93 pace, 85 shooting, 78 passing, 88 dribbling, 45 defending ja 82 physical. Byl taas. Byl. Se tarkoittaa taas sitä, että meidän pitää mennä tekemään SPC. Oho! 4 spessukorttia, 2 informia. No niin, mä äsken tallensin ton äskeisen näyttötallennuksen. Hei tää, what? 92 Sanchez! Mitä? Mitä? No, se ei oo ehkä niin kallis, mitä se voisi olla. Sit katsotaan nyt mitä, hei, Belgi LM. Mitä? Jeremy Doku. Oi, sieltä vielä meille tarjoutuu. Nyt, tää on ehdottomasti päivän viimeinen. No niin, sieltä tulee spessukortti, se on Suomi maalivahti. Bayer Leverkusenista, voiko se olla? Kyllä, totta kai se on FC versus Lukas Radetski. Tää on kova, tää on oikeesti kova. Valitettavasti, elikkä se on totta kai, se on Oberdorf, joku parempi vielä sieltä. Harry Kane, 90 rated, nice. Tuleehan sieltä, kuka sieltä tulee? Sieltä tulee Hegerberg 89, okei. Eli 86 ja 89. Egypti, se on totta kai sitten Mohamed Salah. Eli 89-reittiin, se on totta kai kova. Ja sieltä tulee joku parempi vielä. Harry Kane, 90-reittiin, oi. Yleisesti tässä vaiheessa luulisi jo jossain kohtaa se Mbappen kurkistelevan jostain paketin reunalta. Jälleen informia, Puola ST. Onks se leva? Oi, mikä kortti! 91 Team of the Week, Lewandowski, nyt tuli kyllä, nyt! Ihan ok tähän väliin, sieltä Hollanti. Nyt, oh Van Dijk. Oh, yes! Onkos nyt se on se Virgil Van Dijk, nice! Nyt sieltä tulee se, mä oon aina miettinyt. Ja tää on vielä tradeable, elikkä... Parempaa täältä toisesta toivotaan. Toivottavasti se alkaisi ysillä. Please ala ysillä. 89. Didier Drogba! Mä en tiedä, onko se arvokas. Mä en tiedä, onko näistä kumpikaan arvokas. 88 Ronald Koeman ja 89 Didier Drogba. Ei. Vitsi, kun se sininen joskus tulisi. Se on Ranska STO. Voisi olla Pappe. Ei sentään, se on katootto. Ja Mohamed Salah. Nice. 88 ja 89. Siis... Noni. Auki kuvatielle. Et sä näe sitä. Ei, mutta kun mä pelästi. Veikkaisin, että tää on Van der Sar, mutta mä en oo varma. Okei. Van der Sar! Toi on kova. Toi on oikeesti. Siis sulla on loppuvuodeksi maalivahti. Jompikumpi. Se on vaan veikkaus. Kafu! Noni. No se on Parejo, ja sit Parejon jälkeen sieltä tulee joku parempi, okei. Okay. Tsekataan ihan rauhassa se. En osaa tästä ainakaan sanoa, se on Nets 86, vasenlaitapakki. No niin, siinä oli jotain lakailuongelmia, mutta nyt, jos se paketti lähtisi, no niin, nyt se lähtee pyöriin. No pitäisikö meidän katsoa nyt sitten, katsotaan Italia. Jos sieltä tulee Gennaro Gattuso, niin se on ihan hirvitys. Se on hirvitysten kauhistus. Katotaan. Jamprotta! Jamprotta on kova! Jamprotta on kova, oottakaas. Nyt kävi tuuri.
Gianluca Ciamprotta, en osaa sanoa nimeä täysin, on yli 400 tonnin arvonen. Voi pelata oikeeta laitapakkia. Hei, se on joku spessukortti. Se on Englanti maalivahti. Kuka se on? Newcastle Unitedista, onko se Pope? Kyllä taitaa olla Mestareiden liigasta 86 rated maalivahti. UEFA Champions League Team of the Group Stage, nice. CF, onko se? Ei oo, se on onko se siis Benzema? Benzemahan se, totta kai, kukas muukaan, 90 rated pelaaja. Siitä ei oo kauaa aikaa, muistaakseni. Ja Benzema samasta paketista. Kännykän appilla, muista, tietääkseni se on edelleen käytössä tässä. Hei, onko se, mitä? Miksi me skipattiin? Se oli Jan Oblak. Oho, me mentiin nyt taas ihan laput silmillä. Nyt avataan tää. Mä oon siis... Ranska, ST. Onko se, voiko se olla? Ei! Ei se oo. Hei! Onko se Winter Wildcard? Se on Hollanti CM, come on! Se on Etifa Clubista. Se on, onko se Wijnaldum? Kyllä! Se on 85 Winter Wildcard-kortti. Se on Inform, Saksa Kämi, onko se joku hyvä? Bayern Münchenistä. Lupaa, hemmeti hyvää. Jamal Musiala plus kukaan Inform. Minä 88 Gianluigi Donnarumma. Oi. Nyt näyttää oikeesti. Kaksi vähintään 85. No sieltä se tulee. Se on Ranska. CDM. Please, on joku hyvä Paris FC:stä. Se on 86 Le Moel sekä 87 Endo. Okei, eli kaksi. Tässä on tämmönen 80 plus player pick. Yleisestihän mä teen silleen, että mä säästän kaikki paketit pakettiavaukseen. Mutta nyt me tehdään niin, että me... Ei, tää on untradeable. Okei, eli mä en voi myydä tätä. No mut se ei haittaa, koska tää on varmasti sellainen kortti, millä kyllä kelpaa pelailla. Katsotaan hintaa. 608 tonnia tarjottu. 690 tonnia painout price. No niin. Tää tehdään pikkusen eri metodilla. Okei. Okay. Tää on semmonen väläytys. Siinä. Sen piti laittaa se kuva pois sen jälkeen. Mitä sä valitat? Siinä on molemmia. Siis mä olen. Ei se. Otatko sen vai Donnarumma? Hero-kortti, kuka se on? Se on Mario Gomez. Ai, base. UT Hero-kortti. Pirtee tommonen keltainen, että melkein senkin tekee haluaisi tämmösen ottaa. Toinen 92 Benzema. Oi että, valinta taitaa olla aika selvä ja viimeisenä 87 Boniface, okei. Okay. Benzemalla arvoa sen sijaan, toivottavasti sillä on enemmän 510 tonnia, no niin. Siitä niin, 92 rating, siis mitä? Otetaan tästä seuraava, en enää muista kuinka monesta. Tää on, se on spessukortti, Brasilia, maalivahti. Liverpoolista, sehän on Alisson, totta, ei, se on 89 Alisson, ja 93 Totu Honorable Mentions Harry Kane, no nyt pärähti, huh. Tosta otetaan itse asiassa preview-paketti, me avataan tänään muutama paketti, sit multa on pian tulossa, näitä on aina tässä alussa, hei, se on Arsenalista RV, onks se oho! Bukayo Saka ensimmäisestä preview-paketista. Taidettiin osua kultasuoneen heti ekasta paketista. Siis 82 täältä Kin Inform, eikö vaan Arsenalista. Hei, onko se joku kova? Thunderstruck pelaaja Little Nice 88 rating. Huhhuh, sentään. Nyt iskeytyy meille kyllä salamat aika kovaa. Rare Gold Pack seuraavana täältä. Nyt joku hyvä turkki, Cammy, niin Arda Tjüler, okei. Real Madridista, ja tää taisi muuten olla tradeable paketti, ratingia 89 peräti. Tosta pistää eka pyörimään, ala ysillä, se alkaa 90 CFDL Piero.
Tää on untradeable, joten jos täältä nyt tulee joku ihan törkeen arvokas pelaaja, niin ei voida myydä sitä. Tsekki, maalivahti, Peter Cech, ei tietenkään voi olla, koska... Tai voi olla, mutta se olisi sitten... Nyt alkaa kyllä jo Lyyti kirjoittaa aika hyvin, ja sieltä 88 Tjulyn UEFA Champions League Hero-kortti, huh. Hei, nyt sieltä tulee se Foot Future Stars-kortti, se on Uruguay-toppari. Onks tää Ronald... Okei. Mä hetken. Chesney tulee tästä ekana, ja tokana sieltä tulee 88. Mä en tuu sanon tota pelaajan nimeä, koska... No, moni varmasti ehkä ymmärtää, miksi en, koska... ...liikaa pyöriviä asioita. Olemmeko valmiita? 3, 2, 1... Luka Modrić! Sieltä tulee walkout. 87 rated Real Madridin keskikenttäpelaaja. Rare Gold Players paketti! Ja se on spessukortti Ranska! CM! Kuka hän on? Ah, vitsi. Se on Les Meleux, Le Meleux. Arsenalista, kuka on kyseessä? Declan Ricen Inform. Nice, 87 rating. Ja sit sieltä tulee vielä joku Future Stars-kortti. Kuka sieltä tulee? No, tää löytyy meidän klubista. Union Berlinistä, tämähän on Bonucci. Minkälainen kortti tää... On, tää on 88 rated. Tuo meille vähän lohtua. Englanti, RB. Tuo meille vähän iloa. Iloa, naurua, rakkautta. Scott, 85. Kyllä me katsotaan se ihan suoraan, mitä sieltä tulee. Vähän jännittää. Se on Portugali. RB. Hei, tämähän on hyvä kortti. Trailblazers Joao Cancelo. 88 rating. Tämähän on ihan jees lappu. Saatiinkin sitten ihan niinku oikeestikin arvokas pelaaja. Noin 300 tonnin lappu. Tää on, sieltä tuli joku parempikin. Casemiro, 89. No niin, nice. Tämähän on kova. Argentiina, RB, Atletico Madridista. Molina, 87. Okei. Okay. Real Madridin toppari, onks se Rüdiger? Oi, sieltä tulee arvokas pelaaja. Mutta harvi, kun tää oli untradeable, mutta Rüdiger on kyllä niin hyvä toppari. Manchester Citystä, onks tää sitten... Bernardo Silva, mikä reittin 88, nice. Bernardo Silva, ST, kuka se on? Tottenham Hotspur, onks se Richarlison? Kyllähän se on, nice, mikä reittin, 87, Richarlison, FC versus Ice. Onko se Müller, se on Musiala, ja tuleeks Musialan lisäksi sieltä vielä joku toinen? Kyllä Benzema, uhuu, jotain hyvää sieltä, Saksa, CDM, onko se Kimih, kyllä se taitaa olla Kimih, nice, 88 rating, okei. Taas Bernardo Silva ja vielä joku parempikin tulee. 90 Aitana Bonmati. Se on Saksa. Se on toppari. RB Leipzigista. Thunderstruck Klosterman. Se nähdään kohta. Jahka se sieltä. Mohamed Salah. Nice. Norja. LP. Se on John Arne Riise. Eikö ookin? Mä en osaa sanoa. Niinku, että onks tää hyvä. Tää on 86. Painetaan se avaukseen. Tää lupaa jo paljon parempaa. Sitten kolmas. Nyt ala ysillä. Ala please ysillä se rating. Vitsi jännittää. Se alkaa 8, 89. Luis Figo. Please. On joku hyvä, koska täältä voi tulla hyvä. Nyt. Mä en oikein... Ei näytä spessukorttia tulevan, se on Englanti, se on ST, onko se Harry Kane? Kyllä vaan, ainakin korkea rating pelaaja saadaan, jos ei muuta. 90 rated Harry Kane. Pistetään player pick nyt pyöriin. Ei, se on 88 CM, Steven Gerrard.
No, mä veikkaan, että valinta on hyvin selkeä. Bosnia-Herzegovina ST, onko se Edin Džeko Fenerbahçesta? Kyllä. Ei mitään hajua, mikä rating. Se on 89. Tosta pyöriin. Kolmas vaihtoehto, ala ysillä, 90 CF, Del Piero. Pidät vaan silmät kiinni, kun mä sanon, että saa avata. Joo, joo. Se lähti tosta. Äläkö kato sitten. Mä katon, että katoinko se. Koska... Voiko tulla messiä? Ei voi. Täällä on aika hirveitä, mä toivon, että se on rikelmä. Pappa veroon! Ei siinä sitten kauaa topisimaissa odotettukaan. Toivotaan, että täältä jotain hyvää. 88 Klaus, nice! Onks tää sitten Eurooppa-liigan 86 Koeman, 89 Bruno Fernandes. Ei mitään hajua MLS:stä. Campos, 87. Okei. Tuleeko täältä jotain, Bronzen lisäksi jotain muuta? Tulee Harry Kane. Okei. Toivotaan jotain hyvää sieltä. Okei. Tuleeko parehon? No sieltä tulee jotain parempaa myös. Se on Lewandowski, 90 rated pelaaja. 88 Pop ja vielä sieltä 88 Renard. No se on Bernardo Silva, joka saatiin myös viime paketeoksessa. Ja 87 Bühl sieltä sitten. Norja, se on vasenlaitapakki. Se taitaa olla John Arne Riise, joka multa löytyy jo. Mutta ei tällaisena spessukorttina, eli sieltä. Mutta tosiaan, jos ootte nähneet, hei, Marc-André Ter Stegen, nice, 89 reitti. Se toteutuu, ja sieltä se tulee. Ei siinä mitään, pistetään tää paketti avaukseen. Miksi se avautuu näin oudosti? Se on 88 Maalen. Okei. Toivotaan, että joku noista saadaan tänään. No ehkä ei kukaan noista. What? Okei, semmonen paketti toi Riguelme. Vaikuttaa vähän siltä, kyllähän sieltä tulee Victor Osimhen. Sehän on walkout-pelaaja reitingussa peräti 88. Kyllä, Osimhenilla. Teille ne vaihtoehdot. Tehän teillekin semmonen, teette niitä jokasta nää kerrallaan. Okei, 290, se on jo niinku hyvä. Ja kolmas, alkaako sekin ysillä? Alkaa 92 Raul! Winter Wildcards-kortti, okei. Tietty pari, hei sieltä, no just kun sanoit, vähän kehnoja ollut. Melkein jopa 2 viikkoa sitten. 88 Dele Alli. Ja viimeisenä vaihtoehtona 89 Jari Litmanen. No niin, nyt lähti.